Neon. Smoke's down. Turret out. Smoke it. Bomb buddy out. Multiple enemies. Missed. Bella. Joo, tuo aru. Kän. Ai persi, mulla ei enää pitää mennä, pitää mennä. Koe unohan, et hän en ostanut vielä nyt. Sukaisin vielä. Ah, fuck! Spike down, B. Spike on B. Last player standing. Great big banger. Fuck. That jet is all speed, no skill. She's mine. Oh, mä en tajuu, mikä siinä oli vikana. Osta on shortin ja jää vaan rättäilee. Tietää vaan röysistä. Yeah. Mä oon kyllä ihan superlost tässä mapissa. No ehkä se opettaa sua kattoo tämän minimappia. Niin... B. Okay, let's go. Have fun. Lähdin tänne suuntaan! Let's go. Yeah, have fun. Saakeli. 119, 44, 101. Kaikki on. Hyvä ruutu. Suuntaa! Älä jää tähän! Joo, mene vaikka sen taakse, taakse. Älä kurkkaile. Kuuntele vaan ääniä. On valmis kattoo vasemmalle, kun se saattaa, reisi saattaa tulla sinne. Nyt tulee. Ruusu, nyt tulee. Mene. Ei sun tarvitse katsoa siihen enää, se pommi katos. Ei sun tarvitse ikin katsoa pommia. Joko se otti sen tai se ei ottanut sitä. Otta mennä alle nyt, kun se kuoli. Varmaan ei. 10 seconds left. Eikä kuulu juoksemaan. Spike planted. Just. On ne vitu pitkälle ja miksi ne ehti? Mä mennään sen sivun silmään, kun sä olet kääntynyt oikein. Aiku, oli lähellä. Silloin kun mä olin just kääntymässä, niin sit sain sit... That was too late. It was too late! Sorry! It was. Uff. Turret out. Niin saattaa olla oppeen. Kaikilla paitsi yhdelle ei rahaa. Tapot aika tasa, enkä ei olekaan. Mitä vittu, varmaan ne... Mitä ne pystyi tuhoa mun turretin? Vairasta. Mä luulin, että se oli piilossa. Ei se varmasti ollu. Hän planttaa. Spike planted! Jes, mä tapoin yhden mun tulella. Miks tässä on smoke? Tuu, hyvä! Oh no, you don't deserve my inventions.
Onneks kukaan kuuntelee mua. I'm out of here. Mulla on ulti. Mullakin. Mistä vitu arabimusiikki oikein tulee? En mä tiedä. Tuossa alussa jossain, mutta mistä kohtaa? Joo, en mä tiedä. Mä voisin ignoraa sen. Niin kuin, mä voisin kiertää sen, jos mä vaan tietäisin, missä tulee. Tikka jo! You want to play? Let's play. Bella. Planta. Tappoin sen. Oli vittu. Sehän mun molo vaan. Nyt kolme Bella oli. Tai kaksi enää. Varo ruusutaan pitkään. Saattaa olla, se oli tyyppi kattomas. Jep, ja se oli. Siinä oli kaksi. Siinä on myös jetti. Tai siis se jetti tappoi, mutta sitten siellä takana oli vielä toi Jaber. Jep, mutta Jaber ei kattaa longin shoulder. Mä yritin tulla... Ooo, näköjään. Mä yritin tulla kattoo se skinny, niin sillä oli vaan vittu smoke kädessä, saakeli. Jaber on siellä kolossa takana. Last player standing. Mitä se on? Ah! Ai, se oli tuo. Mä sanoin Ruusa, älä mene senne. En mä tiedä mitä se tarkoittaa. Siis se tuo on sika pitkä tuo. Se oli se, joka kuoli siihen, että sitä ammuttiin selkään. On ihan sika pitkä tuo, siellä oli ulti. Joo. Please open your eyes. Lähtinyt ostaa mitään. Ruumiilla on kyssä. Tai siis ase. Ei kyssä. Pyssy. Jo Phantom ei ehkä oo ihan pyssy. Ai mun pyssy ei kerran. Launching smoke. Sitten. Toi tuli myöhään tuolta. Mitä niillä on? Niillä on aika vitusti rahaa. Oh, ja se taas ammuttiin selästä. Oletko se? Ei. Varmaan kuolen tähän piikkiin. Piikkiä sitä pää. Sulla on 8 tappoa. Mitä? Thank you. Let's collect samples and get out here. Okay. Easy win. Niinku. Well. No. Me ei pelattu loppuun, niin mistä sä tiedät? Mä olisin ehkä halunnut päästä loppuun.